Jaha, pannut tulille. Onkohan nämä nakit enää syötävinä? Vähän tuoksahtaa jo. Onkohan nämä viikon vanhoja? Mutta pistetään ne pieneksi silpuksi ja pannulle, niin eiköhän ne vielä pöpöt kuole kuumalla pannulla, jos ne on vähän pilaantuneita. Mitään ei heitetä hukkaan. Joo, laitetaan siihen vähän öljyä. Onko kuuma pannu jo? Noin. Sitten tässä oli 4 nakkia, kun tässä ainakin oli. Pistetään ne sinne käristymään. Noin. Kunnolla paistaa, niin kyllä siellä pöpöt kuolee, jos nää jo vähän rupeaa vanhoja olemaan. Ei heitetä hukkaa mitään. Sitten vähän sipulia tietenkin. Eihän se olisi mitään ilman sipulia. Tuolla pikkuinen sipuli. Mitähän nyt olisi? Puolikas isompaa. Vähän. Noin. Ilta palaa vähän tässä. Kevyttä sellaista. Missäs täällä oli? Munaa! Laitetaaskin oikein kuule kotimunia. Luomumunia. Luomumunia. Nyt niitä on paskasia täällä. Ei vielä käristellä näitä tässä huolella ensin, että ne pöpöt täältä kuolee. Ja sipulit kypsyy. Näin vanhat nakitkin on ihan syötäviä, kun ne käristää huolella. Ei haittaa. Otetaan vaikka chiliä päälle, niin se tappaa pöpöt. Laitetaaskin tänne muuten chiliä. Hetken päästä. Tämmönen laitetaan. Siliä ja vähän sinne noin. Tulee hyvä maku. Hyvä maku, parempi mieli. Sitäs vähän levyä isommalle. Ai aiko herkullista. Kyllä tulee hyvää taas. Ja löytyhän tuolta vielä hernemaissipaprikaa vähän joukkoon. Noin. Ai. Sitten laitamme sitä munaa. Saataskohan nää silleen, ettei nää menneet saatanan kuoria tänne. Siinä on yksi muna. On aika pieniä. Kaksi muna. Tää on sottaamista näiden kanssa. Vähän on paskasia, mutta ei se haittaa. Kopautetaan vähän. Näissä on kuori jotenkin erilainen näissä munissa kuin kaupan isommissa. 3 muna.
on niinku pehmeä tässä pinnassa. Ihan terveen värisiä ovat. Luomumunaa. Kuori on vähän tällainen pehmeä. Niljakas. Vielä yksi laitetaan. On niin pieniä munia. Noin. Sitten vähän suolaa. Vähän. Kattokaa, siihen on höyhenki. Pieni höyhen eksynyt joukkoon. Sitten sekoitellaan vaan tässä rauhallisesti. Paistosta. Että muna kypsyy. Tai munat. Tämähän voisi olla vaikka pääsiäismunaherkku nimeltään. Tällainen chilinen pääsiäismunaherkku. Kokeilkaa ihmiset. Levy vähän jäähty, mutta kyllä se siitä kohta taas kuumenee. Tällästä. No niin, se rupeaa olemaan valmista. Lopuksi vielä muutama pepperoni siihen päälle, noin. Tämän voi syödä vaikka suoraan pannusta, niin ei tule sitä tiskiäkään sitten, ihmiset. Näin. Hyvin värjää toi. Sili meinaa värjätä tämän leikkuun, Lauran. Täytyykin vähän pyyhkästä märällä rätillä jo, niin. Joo, ei se haittaa. Joo, tällaista iltapalaa kevyttä. Näin pääsiäisviikolle. Ei muuta kuin herkuttelemaan.